Niin, että tämmöisessä paikassa sitä saadaan taas hiihellä. Missä on mun piliikit? Mun piliikit on jäänyt kotiin. Okei. Mä sain 2 ikivanhaa rautuletkää tuolta. Sieltä tulee! Rautu! Oi miten? Jaa, pitäisikö sitä jaksaa nousta kahtoa aamusyöntiä, onko sitä? Tai no ei tästä oikeastaan tarvi edes nousta. Tuolla on pihalla aika kylmä tuuli. Pitää vähän tässä seurata tuota keliä, että miten se kehittyy. Tuolla ainakaan pihalla niin on miellyttävää kelipiliikkiä, että on nyt mieluummin tässä telta-apselissa, vaikka täällä ei yhtään syökkää. Se näyttää alkavan tuo tuuli pikkusen rauhoittua, niin mä taidan lähteä seuraavalle järvelle. En tiedä onko se fiksua, mutta minua jäisi harmittaa, jos minä en käy sitä kokeilemassa. Eteneminen on kyllä paljon raskaampaa kuin eilen. Satanut niin paljon tämän päivän aikana tuota lunta. Kaikki jäljet on hävinnyt ja kaiken hyvän lisäksi on vastatuuli, totta kai. Tämä nyt mahdoton keli vielä on, mutta jos huominen on pahempi, niin en tiedä. Olo on kyllä kuin laitesukeltajalla. Tai keli vaan huononee. Tuuli yltyy. Mä vähän pelkään, että huomiseksi voi tulla myrsky. Että on tärkeää ensi yöksi vaan saada hyvä suoja. Tää kas varo, ettei naama palelu. Tää tuntuu vähän siltä, että saattaa purasta. Teltta olisin nyt siinä, mutta siltä varalta, että tämä tuuli vielä tästä yltyy, niin rakennetaan tähän tämmönen pienimuotoinen muurisuojaksi. Joo, eikä
Se kuitenkin vähän näytti tuuli talttuvan nyt illaksi. Katsotaan minkälainen se huomenna on tuo keli. No nyt minä alan suorittaa tässä iltapuuhia ja rupian nukkumaan. Joo, ei mulla muuta tänne. Sääennustushan se ehdotti tälle päivää kovaa tuulta ja lumisajetta. No, tähän on nyt tyytyminen. Siis aivan hiljasta. No pikkusen kuuluu kiirunan narinaa jostakin tuolta, mutta äsken jopa aavistus sinitaivasta tuolla. Oli jotenkin niinkö huono nukkua viime yönä, ei niinkö vaan saanut unta. Kun tiesi, että aamulla pääsee piliikille. Olin niinkö joulupukkia oottanut. Nyt nimittäin oikeasti tuntuu siltä, että tänään syö. Eiköhän lähetä piliikille. Noniin. Nouseeko? Nousee! Oi irtosi! Avannon reuna. Siis tuohon minä näin sen, se oli semmonen tämmönen. Uutta yritystä vaan, uutta yritystä vaan. Ei edes avannon reunaan, kun tuohon... Siis sen pää oli jo yläpuolella tuosta pinnasta. Ai, en ehtinyt edes laskea pohjaan tuota piliikkiä, niin siellä on jo kiinni seuraava. Se alkoi kiskomaan. On hieno! Nyt on hieno! Oi, älä karkaa. Vau! Makia rautu. Makia rautu. Siis onko hienomman näköistä kallaa olemassa? Häh? Nyt. No niin, löytyyhän ne isommat kalat. Se on alkaa olla lähellä avannon reunaa. Sieltä se nousee. Ja rautu! Oi. Onpa muuten mahtavan värinen, tämmönen melkein violetti. Kattokaapa sitä, se on rautu. Onko hienompaa? Hei, siellä on heti taas kala! Ei ehtinyt pohjaan tiputtaa, niin siellähän on. Rautu sieltä nousee. Ja taas tuli hieno kala. Nyt on rautu syönnillä. Löytyyhän se paikka. On mahtavan näköinen kala. Hieno. Joo, siellä on. Se lähti kiskomaan. Nyt siellä on hyvää kalaa. Oi, kun vetää.
Hirviö taimen! Hirviö taimen! Hui kauhia! Voi mieletön mikä kala! Huh. Hirveä taimen! Minä ajattelin, että sieltä tulee pikkunen rautu, mutta tämä on yli kilon taimen. En ois ikinä uskonut, että tämmönen tuolta nousee. On pulskassa kunnossa ja... Ai kauhia. En oo ikinä saanut näin isoa luonnon taimenta. Ei jää kauas 1,5 kilosta. Jes, mikä taimen. Siis oikeasti kuka ois uskonut? Kuka ois uskonut? Unohan kaikki pilikit kotiin. Ja siinä vaiheessa on oikeasti semmonen olo, että... Siis ihan niinku shokki, että nyt reissu meni pilalle. Kaikkein tärkein unohtu. Ja tässä on palkinto. Tässä on palkinto. 1465 grammaa. Huikea kala. Aivan hirviö. Siis näin komia et saa kyllä kalaa tiskiltä. Siis ootteko ikinä nähnyt näin komian väristä fileettä? Tekis mille laaka pettää suorilta vaan raakana naama. On tuhti fileettynyt. Ja mahtuis toinenkin tässä viereen. Tuon tuoreemmaksi se ei mene. Kyllä vaan kannatti hiihtää tänne vähän pitemmälle kairaamaan. Mikä palkinto tuli oikeasti. No niin, nyt ois taimentaja Ranskan pottuja. Melkein veikkaa, että saattais maistua sullekin. Oi että. Nyt on muuten hyvää kalaa. Joo, ei siellä ehkä niinkö maailman hehkein keli oo piliikkiä tänään. Tai sitten minä oon vaan heikko. Kyllähän tässä kuitenkin täytyy kohta siirtää ajatukset jo palluun matkaa. Nimittäin siinä on sen verran monta kilometriä vielä hiihettävänä kuitenkin. Ja ei siinä. Mullahan näyttäisi tuota punalihasta filettä tuossa oleva. Vähintäänkin loppureisun tarpeeksi. Niin ehkäpä se ei haittaa, jos minä tästä alan pakkailla kamppeita ja lähteä hiihtää alaspäin. Aika monen rytöille jää mulla tulee vielä kesättävää.
No siinä se on taas se ruotsalaisten sääsuoja. Ja hussiakinhan voi käyttää vaan jos on hätä. Näinhän tuolla alkaa kelikin tänne alaspäin selkeytymään ja tuulikin vähän asettuu. On hienoa. Hauska kyllä, kun on pitkästä aikaa puita. Ja ihan mukava kyllä, kun ei enää tuuli humise koko aikaa korvissa. Täällä on itse asiassa jopa ihan hiljasta. On kyllä semmoista tavaraa, että tää ei kauhea utteen kehtaa syödä. Jos nyt kerran vuoteen vaelluksen pekoniin käärittyä juusto, niin on semmonen herkku, että tätä ei saa edes hotelli aamupalalla. Pakko tätä niin kuumana on syö. Ja sitten vaan tänne makkuupussien syövereihin. Ai että on elämä ihana yksinkertaista täällä. Ja nyt oikeesti jos joku tulisi ja kysyis multa, että monesko päivä sulla on täällä menossa, niin en osais vastata. Mahtavasti hämärtyy tuo ajantaju. Täällä ei oo muuta kuin tässä ja nyt. Ja nyt on aika ruveta nukkumaan. Hyvää yötä. Kahtoin tuossa viime yönä peilistä, kun mullehan on tämän vaelluksen aikana kasvanut tukka. Siis semmonen melkein niin kuin MacGyverilla. Piti sitten vähän hierasta päänahkaa ja todeta, että se olikin vaan unta. No tästä nyt sitten leirikassaa ja mikä hiihtelee tonne alaspäin. Siellä vielä yksi järvi oottelee, että jos siihen reijän kairaisi ja katsos, että onko se kalaa syönnillä. Sitten ennen kuin käy nuo lainapilikit pallauttamassa. Tulin taas tähän kelekkauralle, niin on kyllä paljon satanut lunta viimeisten päivien aikana. Ura on niinkö melkein käytännössä kokonaan häviin. Merkit vaan näkyy. On se helppo alamäkki. Niin kauan kuin ei kaaju. Muista joustaa polovista. Onhan tämä keli taas vähän tämmönen, mutta onhan se kokeiltava, kun tänne asti on tullut.
Joo, ainakin näin äkikseltään vaikuttaa, että ei tuo kala ole tässä oikein syönnillään. Mutta joo, kyllä minä lähden tästä pallauttelemaan näitä ottipelejä sinne, mistä ne lainasinkin. Joo, tupavahtihan tuolla oli vaihtunut, mutta sinne jätin ottipelit. Siellä ne oottelee seuraavaa hajamielistä pilikkiä. Ja nyt sitten meikäläinen hiihtelee tästä vajaa pari päivää. Joo, takaisin sitten Kvikkjokissa. Tästäpä se alkaa taas kuusikko. Ei tuulekaan enää käytännössä juuri ollenkaan. Jos tässä nyt vielä jonkun tunnin hiihtäisi ja sitten kattelisi tuolta sopiva yöpaikka. No joo, siihenpä nyt viimeisen leposiaani tamppasi. Laitetaanhan teltta pystyyn. Se ei ihan kantanutkaan. Joo, no eipä sitä oikeastaan ukko tämän syvemmälle voi upotakaan. Ui kauhia. Onko paljon siistimpää ääntä kuin nuotion rätiin? Kuunnelkaa. Eikä oo kylmä. Eikä täällä oo ketään muita. Ja sitten muuten jos joskus tuntuu siltä, että savu menee silmiin, niin laskettelulasit auttaa siinäkin. Mutta henkään ei suojaa. Loimutaimenta. Tähän on kyllä hyvä päättää päivässä. Niin se on vaan tullut aika vielä kerran pakata ahkio ja lähteä sitten viimeiselle etapille. Kyllähän tästä vaan taas seikkailu saatiin. Ja talven ekat rauvut. Ja taimen. Taimenhan sieltä tuli. Nyt tässä oikeastaan enää vaan ootteleekin jo sitten, että pääsee kertoa ihmisille tarinoita tästä reissusta. Ja se on moro.
Hyvin meni. Katellaan miten huomenna jatkuu. Miten minä sammutan tämän valon täältä tuosta nappulasta? Ei se sammunutkaan. Mitä ylemmäksi minä tässä nousen, niin sen tärkeämpää on, että minä kaadun. Tuossa vähän kattelin taas huomisen sääennustusta, niin luppailee aika kovaa tuulta ja vesisajetta. Lumisajetta. Sintti taas. Pientä näyttää rauta tässä olevan. Irtosnakki. Että oli hyvän tuntainen kala. Tämä kala karkasi sen takia, että kun piti ruveta laittamaan kameraa päälle. Elä kaaju! Kompostui ahkio Aisa. Don't forget the camera then. No nyt saa riittää kuvailut. En tiedä tuliko tästä videosta mitään, mutta paljon tuli kyllä vilimattu. Oi kauhea niitä viikkoja sitten editointi.